Eka kertaa heatless curls tällaisilla. Yksi viisas nainen sanoi mulle kerran, että kannattaa tehdä tollanen zigzag-jakaus, jos haluaa lisää volyymiä. Sitten mä otan jotain volume booster sprayta ja vaan sprayaan hiukset niinku ihan kunnolla sillä. Mä en siis tiedä, mitä mä teen. What the hell? Tää pitää laittaa tää kiinni. Sitten vaan pyöritetään, I guess. Mihin mun hiukset katos? Niinku... Tästä tulee kuuma. Joku toinen viisas nainen sanoi mulle, että kannattaa vielä laittaa tollanen klipsi yön yli, että hiukset pysyy tolleen ylhäällä. Laita vielä ponnerit kiinni tuolta takaa, ettei häiritse kun mä nukun. Oikeesti mä näytän sellaiselta 1800-luvun naikkoselta. Okei, mä menen nukkuun. See you tomorrow. Avataan. Parasta ois, että tää toimii. Mikä olet? What? Vedetään nämä mutkat suoraksi. Ja siis ihan kiva kyllä.